Morjesta taas. Siinä se kikkare nousee. Se on puntaroittu, että leikkaakaa sitä painoa. Nyt se pistetään paikalle. Olisi tarkoitus yrittää, mitä onnistuu. Kuin äijän käy. Katsotaan. Saatana putikki. Näyttää runsa. Joo. Kyllä. Niin tekee. 15 senttiä. Se olisiko sinne vähän pyöräytty. En tiedä. Siellä puolella on sen kielä. Oliko tää pumppu päällä? Thank you.
Pitääkö laskea? Kuinka kaukana se puoli on sieltä? Tää on 2, ei sentti. Tää on monta se. Joo. Saatko siitä otettu jotain kapulaa pois välistä? Tämä. Tää on 2 senttiä. Katsotaan mitä on. Gracias.
joku kamme ylös. Se alumiinirauta. Toista puolta. Joku parempi, niin se alumiinin on, mutta se oikeasti on. Jaa. Siellä, missä se kuuluu jo. Oven vielä siinä koulussa. Vasemmalla. No. Se oli niin paikalla, kun se kuuluu olla. Ja mikä voi olla? Keskäremontti. Ei tullut mieleen.
Ja
Lähellä tuolla on pohjavaluun tuollainen olaki, mutta ei se ole mielestäni kyllä päivää. No niin, eikä se tunnu siltä, että se täältä ottaa vastaan. Kyllä se on siellä. Joo.